Terve! Tartti kertaa täyttää tuo ureasäiliö ja sit rupes letku vuotaa, luuli että pamahti letku, mutta se olikin vaan löysä. Onneksi. Kyllä. Joo, eli niinku kuvasta näkyy, niin motopuikkoihin nyt on taas päästy. Ei oo kylläkään oma ajokki nyt tällä kertaa, että vähän nyt on rukattu näet kesäajaksi nyt ainakin vähäksi aikaa näitä kuski tuo tai koneita, että vähän kaikki ne ajelee eri lailla, että saadaan tää työllisyystilanne nyt vissiin jollain tavalla edes hoidettu, että kaikilla olisi myös vähän töitä. Syksyllä sit varmaan taas palataan normaaliin aikajärjestykseen. Pääsee Jori kanssa taas pistää puuta nurkkaan. Ja täällä on nyt tämä työmaa. Yksi hienoimpia avohakkuita, mitä nyt on vastaan tullut, et ei oo kyllä näitä kauhean paljon tullut vastaan näin hienoin palasiin. Kone nyt on ihan sama kuin omakin ajokki, 1270G. 4000 tuntia tässä on enemmän mittaris, mut muuten ihan sama luotettava sotaratsu. Tässä nyt ei tässä työmaalla enää pitkä aikaa nyt menekään, muutama tunti, että saatu hattara tosta enää tehtyä ja sitten mennään taas kohti uusia pettymyksiä. Tukkiprosentti täällä on aika hyvä. Tai oikeastaan järkyttävän hyvä, että täältä joku mutka nyt on siellä sun täällä, että joutuu kuiduksi tekemään. Ja joku lahopölli nyt on sattunut sieltä sun täältä tulemaan, mutta on niin järkyttävän iso puuta. Itse asiassa vähän yllätyi, kuinka paljon sitä lahoa oli kuitenkin tullut. Et se on kuin kolme, vaikka otat siinä pienen palasen välistä pois, katsot, että jos se sillä lähtisi laho pois. Mut sitten on kuitenkin niitä, ettei se lähe, niin se on aika määrä sitten tuommoisesta paksusta tyvestä, kuitenkin se 3-metrinen pätkästään, niin kyllä siitä sitten isolla työmaalla äkkiä niitä motteja lahoonkin vaan tulee. Ja sen sellaista. Lehtinyt ajelee joku muutama hassu päivä, kun tuli hälytys tähän koneeseen ja tällä nyt sitten tässä painetaan menemään. Saatana kivi siellä nuo rinkka on kauheasti nyt pyrkii johonkin suuntaan. Tää oikee puuautokuski on paratiis. Täällä tulee 61 tukkii aika paljon. Mä nyt oon vähänkään oikea näitä
tukkisuhareet ymmärtänyt. Ne ilmeisesti kauhean iloisi joo, jos sitä 60 tukkii kauheasti tekee. Mut eipä näitä työmaat kauhean paljon ole, mistä sitä pystyy paljon tekemään. Tehdään nyt kun saa. Latvoi tuntuu menemään aika paljon poikki. On just niin iso tää puu. Siellä on aina kivi tai sit noin pirut uuheet nuo kuuset. Se jää sintitään sillä lailla jumiin, et se pätkäsi. Tällä työmaalla olisi kyllä hienoa ajaa ajokonettakin, mutta toi nyt ei siihen. Siihen ei ole kyllä tilaisuutta, tarvii lähteä täältä seuraavaa mestaa ja on kyllä sinun ajamista ihan hyviä. Hyvin jo tällä hetkellä, mä en yksin tätä nyt ajelen. Se on varmaan Lappalaho. Se on sen näköinen rosu. Se oli Lappalaho. Sen takia se sit poikki. Ketjukin olisi tarvinnut käydä vaihtaa, kyllä täällä vielä kohtalaisesti ne läpi menee. Sen ei kauhean paljon tuo tarvitse tylstyä kuin näissä isoissa puissa kyllä. Mulla tuo varmaan 10 sellaista ketjua tällä hetkellä, mikä menee ihan normaalikokoisessa tukkimettäs ihan heittämän läpi, mutta täällä on niin ylisuuria, mutta on vaan niin pirun isoja noin puut, että niistä tarvii olla kyllä uusi teräväketju paikalla. Vastasahaus siihen, ei turhaa sitä halkia. Voimaa lisää moottoriin ja alkaa vähän nää isommat puukki näitä rivakammilla. Se oli Lappalaho sekin. Siitä ei enää saa sitä kuivaa. Yes.
se latvalaho sieltä kun sit tukista pois. Täytyy niin onnetonta motokouran kanssa. Kuvita tää toteutua kasasta. Tää ei oo siihen kuitenkaan tarkoitettu. Oliko se nyt tuo? Ajokone mikä täällä nyt perästä ajaa, niin se on firma vanhin 12-10, mikä nyt on jäänyt taloon. Tai se millä mä itse asiassa ajoinkin silloin, koska se mahtoi olla viime, oliko se viime talven. Se on kyllä aika kokenut aika inflaatio se kone, että siinä ei kyllä suoraan kohtaa tai monta, monessa kohtaa on. Jeesus, nyt lähti ketjukin. No, laitetaan paussia. Kiksaat. Mäkäräisiä alkaa näköjään olemaan ihan oven kun avaat, niin kyllä koittaa samaa aikaa kyllä hytti jängetä. Toivotaan nyt, että ei ole ihan yhtä paha mäkäräiskesä kuin viime tai edellisvuosi. Edellisvuonna se oli, kun meni syylärikki tukkoon näistä pikkupaskiaisista. Kontrolliakin teet niin ei siinä paljon voi samaan aikaan tupakkiin poltella. Suu on muuten tää. Jori itse asiassa hommas meille, niin se hommas sellaisen, onko se sitten joku mikä mäkär tai mikä hyönteis, joku maski se oli, tai semmonen saakeli hukku. Melkein sellaista joutuu käyttää kotona tekin, jos kauheasti rupeaa mäkäräisiä tulemaan. Ei tarvi syödä koko parveen. Työllisyystilanne nyt tuntuu vähän elävän taas. Että toivotaan, että tää nyt
vaihteeksi tästä alkais koronan takia nyt sit elpymään. Minun ainakin Kiinan markkina nyt vissi ihan kohtalaisesti vetää. Siellä on tietysti niin jumalaton määrä ihmisiä, että jos siellä miljoonakin kuolee, niin siellä ei varmaan kauheasti missään tunnu. Laitetaan toinen miljoona niitä tilaa. Ja mistä käsin paikkasta tietää, että ne paikkas pitää ne niitten ilmoitukset. Muutama semmonen kohta tässä leimikoset oli niin jumalattoman kokoisia puita, että siitä saa yhdestä kohtaa se ajokoneen kuorma tukkii täyteen. Kuitukuorma kun haluaa, niin siinä saakin kiertää taas aika pitkä pätkä ennen kuin ja joutuuko varmaan pari uraa kiertelee ennen kuin saa kuitukuorman päälle. En mä tiedä miltä tää videos näyttää. Näyttääkö tää kuin isolta puulta, mut sanotaan, ettei se ei tää kauhean montaa motin alle motin puuta ole. Tämmönen perämettä kun oli sitten. Sais vähän leivän päällä muuta kuin ylähuulua. Ensi viikolla ajattelin, että jos kävis hakee se GoPro-kamera, niin katsotaan millaisia kuvakulmia sit saadaan tehty. Siinä on pieni lahko, katsotaan lähteekö tuo. Eipä tuo lähtee. Tässä on ollut, sillä mä ymmärsin, että tässä on ollut joku lehmä. Lehmien kulkureitti tässä jossain kohtaa. Kyllä se heti tossa lahomäärässä. Kyllä saman tien huomaa. Lappalahot kyllä. Niitä on kyllä jonkin verran. Lappalahot. Jeesus.
Voi olla, ettei kesälomia kauhean paljon tullut tänä vuonna porukka viettelemään tai ainakaan kauheasti. Tuskin mikään paikka kauhean paljon auki on. Varmaan festarit jää aika vähän. Tai tuskin niitä edes pidetään. Tai toivottavasti ei pidetä. Ei tää muuten saatana lopu ikäntään. No, jos sit vuoden päästä taas alkaisi normalisoida. Ensi viikolla sit sillä GoProlla. GoProlla vaikka noista kahvoista. Kahvoista joku video. Semmonen.